Welcome to the dark side. Ei kun siis park side. Tai jotain. Hyvää alkanutta vuotta 2022. Uusi vuosi meni ja uusi vuosi tuli ja näin pois päin. Uusi vuosi tuli ja uusi vuosi todellakin meni. Oli hippasen jännittävä loppuvuosi, kun tuli sellainen kaveri kuin korona kylään. Ja tässä tapauksessa nytten en tarkoita sitä lasipullossa ruokakaupasta saatavaa versiota, vaan ihan tätä viruspohjaista sankaria. En tiedä mikä variaatio oli kyseessä, mutta sellainen nyt tuli sairastettua. Ja mikä se mukavampaa aloittaa uusi vuosi kuin kauppakassi videolla. Aikaisemmassa työelämässä kun piti hankkia tai tuli hankittua itselleen työkaluja, niin ne olivat merkkiä Makita. Ja edelleenkin niitä käytän, eli kaikki akkuporakoneet, iskevät ruuvivääntimet, mitä minulla on, niin ovat mallia Makita. Ja sitten tuossa jokunen vuosi sitten Lidlin tuoteperheestä löytyi Parksiden tuollainen pulttipyssy. Tuota niin sanottua V20, mikä onko tämä Team X20 sarjaa, eli 20 volttista tuota akkukonetta, ja se oli naurettavan hintainen. Siitä löytyy YouTubesta useampikin arvostelu, eli 400 newtonin metrin väännöllä oleva akkukone plus laturi plus 4 amperitunnin akku plus 4 kappaletta hylsyä, niin oliko hinta jotain 64,90. Ja itse silloin vähän pähkäilin, kun oli noita Makitan akkuja, että jos olisi Makitan tuoteperheestä ottanut sellaisen vastaavan tehoisen koneen. Makitan mopompia versioita on tullut testattua. Niin se 400 nyt on ihan sellainen sweet spot, eli henkilökohtaisesta ajoneuvosta lähtee pultit nätisti auki, niin päädyin sitten kuitenkin kokeilemaan sitä Lidlin Parkside-versiota. Koska vastaavan tehoinen Makita olisi maksanut pelkkä runko, niin luokkaa 2500. Ja siintähän tämä sitten lähti, eli kaiken näköisiä aparaattoreita on tullut hankittua. Osa näistä on sitten, mitä tässä nyt on, niin nämähän on hankittu sitten jo tuossa viime syksynä. Eli aloitetaan nyt näistä vanhimmista. Näitä ei vaan tullut avattua. Eli Parksiden puukkosaha jotenkin hassu, jotenkin hymyilytti silloin, kun tämä tuli myyntiin tai oli myynnissä, niin oli hirveästi uutisointeja, että lähtenyt ajoneuvosta katalysaattoreita. Ja hieman töissäkin niin sanotusti naureskeltiin, kun käytiin niin sanotusti porukalla hakemassa puukkosahaa. Itse vaan myöhästyin sen verran, että minulta jäi 4 amperitunnin akut saamatta, koska niitä paikallisessa myymälässä oli äärimmäisen vähän. Elikkä täällä on puukkosaha. Terä on pikakiinnityksellä ilmeisesti. Vähän pitäisi varmaan manuaalin lukea, että mitä nämä vivut tekevät. Ja sitten täällä näemme on yksi kappale teriä mukana. Ja sitten täällä olisi näemme paikka. Ootapas nyt. Täällä on paikka 2 amperituntiselle akulle. Sitten on akkulaturille. Ilmeisesti. Tää vaikuttaa olevan ihan ok. Ja manuaali siellä on mukana. En muista mitä tää maksoi. Olisiko ollut silloin jotain 30 korvilla. Eli niin sanotusti pelkkä pulkkikone ilman akkua. Vai oliko 24 €? Jotain naurettavan halpa. Ja
Ja tota, samaan aikaan ton puukkosahan kanssa oli myynnissä sitten tällainen dual slotti laturi. Elikkä alkaa olla noita Parkside'n akkuja sen verran paljon reippaasti. Nyt minulla on teräase hukassa, jos joku ihmettelee mitä minä kuikuilen. Eli toi puukkosaha oli mallia PSS A20LIA1. Ja tota, sitten meillä on tupla laturi. Sähköiset speksit ovat 200 wattia. Output 1 21,5 volttia 4,5 amperia. Output 2 21,5 volttia 4,5 amperia. Eli tämä lataa 2 kertaa 4,5 amperia. Eli tuolla 4 amperitunnin akku lataantuu noin tunnissa. Ja onko tämä nyt sarjassa sellainen fiksu, että tämä lataa molempia slotteja samaan aikaan. Kaksoispikalaturi, yksi tai kaksi akkua. Eli se lataa ilmeisesti molempia akkuja samaan aikaan. Tällainen mallimerkintä PDSLG20A1. Ei mitään muistikuvaa, mitä tämä maksoi. 3 vuotta takuuta. Sitten mennään jo tämän vuoden hankintoihin, vai tuliko nämä ostettua joulun alla, mutta kuitenkin itse asiassa lattialla pitäisi olla lisää. Hoppyknife. Eli siis käytännössä katsoen askartelu kautta niin sanottu kirurgiveitsi. Mulla on näitä jossain entuudestaan sellainen sarja. Siinä on sellainen pienimuotoinen vika, että siinä ei saa terää kiristettyä kunnolla, niin se on vähän hanurista. Tää taisi maksaa 2 €. Sitten Parksidein stripperi. Elikkä johdon putkikuoria, kun tämä nyt on sitten niin sellaiselta pitemmältä nimeltään. Tää ei maksanut montaa euroa. On tää kyllä vähän sen tuntunenkin. Tos on lukko. Tossa on johdon halkasu. Tossa on johdon kuoren halkasu. Tossa on johdon kuorinta, siis suojavaipan kuorinta. Sitten tossa on RG6-RG59 kuorinta. Steppi 1, steppi 2. Eli antennijohtoa. Ja sitten on 0,5, 1,5, 2,5, 4 ja 6 neliöiden johtimen kuorinta, eli MMJ:t. Tässä on nämä mittaasteikko että kuinka monta senttiä kuoritaan johtoa. On sekä sentteinä että tuumina. Vähän on vielä kankea käyttää. Hinta oli 4,90. Oliko sitäkään? Katsotaan miten kestää. Tuossa on vaihtoehtona koksujokari. Mikähän jokari tää nyt olikaan. Elikkä siis mikä on antennikaapelille tarkoitettu. Ja täällä oli hintaa luokkaa 30. Muistaakseen. Tää on siis hankittu aikaisemmin kuin tämä. Mitäs muuta kivaa vielä. Tästä tulee muuten juuttaan pitkä video. Sähkömiehen meisseleitä. Piti ottaa ihan tällään backup-setti. Tää oli jotain 9 vai 11 euroa. Katsotaan minkä näköinen tää on.
Okei, eli meillä on kahva. Kahva. Kahva menee kärki. Kärki lukitaan siihen. Vähän on tällään kliketi, kun kuuntelee. Mutta muuten tää vaikuttaa ihan ok hintasekseen. Ja sit kun tää on tällainen käärittävä pussukka. Eli siis täällä on perusmeisselit. Tasapäät 0,5x3, 0,8x4, 1x5,5. 1,2x6,5. Ja sitten on pH0, pH1, pH2. Ehkä näkyy kameraan, ehkä ei. Sitten on sokerina pohjana tällään hieno kuljetuspussukka. Tai hieno ja hieno. Menetkö takaisin? Sitten tuli hommattua tällainen pyöräleikkuri. Eli tää on siis kankaan kautta paperin leikkaamiseen tarkoitettu tällainen rullukka, millä rallatellaan menemään ja sitten se leikkelee. Oli sarjassamme halpa. Ja nyt edetään 23. päivää. Ja nyt päässään jopa sitten tämän viikon ostoksiin. Eli tuossa torstaina, oliko 20. Ei kun torstaina, perjantaina. Torstaina, eli oliko 19. päivä, en minä muista. Niin tuli Lidliin taas Parkside-kampanja. Tällä kertaa oli 4-amperisia akkuja tyyliin reippaasti, kerta niitä riitti minullekin. Eli itse kävin työpäivän jälkeen hakemassa yhden akun lisää. Neljän amperitunnin akku. Näissäkin oli muistaakseni ihan ok taku. 8-amperituntistakin akku olisi ollut hienoa ottaa suuria kaunein. Ja se jännitemittarikin. En tiedä näkyy kameraan. Tai varausmittari. Näytti olevan virtaa. Kun 8-amperituntisen akun hinnalla saat 2 kappaletta nelosia ja sulle jää vielä 10 verran cashia rahaa. Näitä nyt tuli hankittua 3 kappaletta lisää. Sitten tuli hankittua vähän lisää leluja. Elikkä ensimmäisenä leluna niin sanottu fengi. Näitä fengi, elikkä multikutteri, elikkä onko tämä nyt multikutteri, elikkä monitoimityökalu. Käyttää samaa akkua, elikkä puhdas fengikopio. Multikutteri. Täällä on. Mitäs kaikkea kivaa täällä on? Joutuu muuten vähän katsomaan, mitä nää käikät. Tää on kuitenkin pölynimurille. Pölyn imurille. Mikä tuo tökötys on? Eikä. Tää nyt voi toimi. Eikö tää tulee näin päin? Joo.
Ja tämä tulee tähän. Näin ruuataan tohon. Noin. Eli tämän saa vaan tasan tarkkaan yksinpäin. Pikkasen perseestä. Nopeussäätö. Eli tohon tulisi sitten imuri niinku kiinni. Hieman haitarista oleva systeemi. Sanoisin. Mutta minkäs teet? Sitten täällä on paikka laturille. Kö? Periaatteessa kahdelle akulle. Yksi akkupaikka, toinen akkupaikka, joo. Ketään ei nämä salkut niin sanotusti kiinnosta. Saali muistaakseni 29 euroa. Muistanko omiani, jos niin väitän. Saatan muistaa. Ihanko täällä kannessa on jotain ylimääräistä? Ei oo. Meillä on Parkside työkaluboksi. Mitäs täältä löytyy? Täältä löytyy hiomatyyny. Siihen noita lätkiä. Sitten on maton kaapimisterä. Sitten on nämä laattojen saumojen kaapimisterä. Ja sitten on lyhyemmän mallinen katkaisuterä. Tota katkaisuterää on myös toista mallia. Joo. Hän oli sellainen. Tietty tosta olisi voinut ottaa aku ja kokeilla, että pöriseekö tämä edes. Hän toimii. Nopeussäätökin toimii. Sellainen. Ja sitten se sokerina pohjalla, mitä lähdettiin hakemaan, niin Parksiden kulmahiomakone. Tämäkin oli niin kallis muistaakseni kuin 40. Tähän tauko. Eli kulmahiomakone. Minkä takia äsken vedettiin tuohon äsken tauko, niin hieno akku, kamera mikä minulla on, niin se ei kykene tallentamaan kuin parikymmentä minuuttia. Joo, tota. Siinä on nopeussäätö, laikan pysäytys, täällä pitäisi olla jossain laikka-avain, nämä se on kivasti fiksusti täällä jemmassa, hantaakin saa kolmeen kohtaan. Ja mukana on yksi kappale kiekkoja, joka on valmistettu lokakuussa 20. Toimiiko tämä?
Tämä nämä kääntyy. Mitä tästä nyt sanois? Voi olla ihan ok. Hintasekseen ok. Sormisuoja tai mikä suojusta nyt on nimeltään, niin tämä on nämä mallia muovia. Osittain metallia. 39 euron laitteeksi niin todennäköisesti ajaa asiansa. Ainakin se pyöri. Sellainen. Käyttöohjeet, näin poispäin. Ja jotta tämä nyt tämä video ei olisi ihan tällaista. Tai jotta tämä video nyt tässä olisi jotain järkeä, niin näin mä tullut sitten jossain vaiheessa hankittua muutakin sälää. Magneettikuppoa. Puukkosahaan piimetalliterät. Eipäs olekaan, kun nää on ihan metallit. Sitten tuossa on kaksi puuterää, sit siinä on yksi piimetalli. Jossain vaiheessa tuli hankittua, itse asiassa viime keväänä, tuli hankittua pyörösaha. Se on tuolla kellarissa akkutoiminen, siihen vähän teriä. Sitten on tällainen hook loopback, joka itse asiassa menee tuohon kulmahiomakoneeseen. Kautta tämän saa akkuporakoneeseen. Ja sitten tuohon hookkiin saa tällaisia hiomasieniä. Eiku nää on hiomalätkiä. Tuossa on sellaisia hiomasieniä. Mitäs muuta kivaa täällä on? Nämä katkaisulaikkoja. Lamelilaikkoja. Timanttilaikkoja. Katsotaan nyt jossain vaiheessa, kun keli sallii, niin lähtee sitten vähän testailemaan. Kesällä olisi muutama projekti, mihin näitä viimeistään tulee käytetty. Mutta sellainen vuoden 2022 ensimmäinen niin sanottu kauppakassivideo, ja kuten olettaa saattaa, olen hengissä koronasta huolimatta. Ja pikkasen ollut, niin kuin varmaan porukka on huomannut hiljaiseloa videoiden suhteen, yksinkertaisesti ei vaan ole ollut mitään sellaista kuvattavaa. Hieman on projekteja, projektit odottavat osia kautta tullut tilattua ulkomailta uusia leluja, kun niitä nytten saa, mutta niistä sitten myöhemmissä videoissa. Tällainen Darkside video. Tällä kertaa ensi kerralla taas jotain aivan muuta. Ja jossain vaiheessa voisi vetää kuvin kautta videoin, niin laittaa lista näistä kaikista Parksiden käikäleistä, mitä on tullut nyt haalittua ja mitä on niin sanotusti vielä haalimatta. Että osahan näistä on sellaisia hankintoja, että ei ole mitään tarvetta näille periaatteessa, mutta ne on kiva vain omistaa, jos joskus tarvetta ilmenee. Ja sillä hinnalla, mitä nämä kyseiset keksinyt maksaa, niin en näe oikeastaan mitään syytä, miksi en niitä hankkisi. Esimerkiksi tuo kulmahiomakone plus multikutteri, eli fengikopio ja kaksi kappaletta 4 amperitunnin akkuja, niin oli yhteishinnaltaan noin 130. Ja tällainen vastaava puukkosaharunko, niin joltain toiselta valmistajalta, niin taidetaan olla siellä 100-150 kantturoissa. Mene ja tiedä, en ole viime aikoina tarkistanut. Mutta
tällainen video tällä kertaa, ensi kerralla jotain aivan muuta. Hei hei!